No niin, terve ihmeessä kaikille siellä toisella puolella. Ja varmaan ihmettelette, että mun jätkä on vähän erinäköinen ja totuus on, että se ei ole mun jätkä, vaan se on Disney jätkä. Ja no, siihen on erinäisiä syitä, minkä takia mä en kuvaa tätä, mutta sanotaan, että ehkä yksi niistä vahvimmista on sitten se, että te ei tarvitse katsoa 247, kun mä kuolen. Mutta no joo, eipä siinä mitään. Täällä on mukana taas sen kerran Disney. Morjesta. Ja sitten meidän herra AG1 liittyy 123 settimies. Yes. Ja jos hyvä tuuri käy, niin mä löydän sulle täältä Lucky Horseshoen ja woo! Sä et enää kuole niin nopeasti. Sitten rasvatkaa kuvaamista. Ei löytynyt. Shiny Red Balloon. Shiny Red Balloon. Se mikä siitä. Tiny Red Balloon? Joo, voi hyppiä korkeammalle. Jei! Aivan mahtavaa. Ja kenenkäs täällä avaimella sä löytyy? Mun. Niin, tietenkin siis rassu avainhan se on. Kaikki on rassun tavaraa. On, no niin. Siis täällä te oppii pikkuhiljaa. Mun mielestä on oikee. Ei nyt ihan mennyt. Ai. Siis musta tuntuu, että on enemmänkin se, että kuka kuvaa, niin se kuolee koko ajan noihin tippumisiin. Ihan selkeästi. Se ei ole se, että mä oon mitenkään huono pelaamaan, no niin, tää on todistettu homma. Tuikaa sinne joku tiimi. Oho. Deltanen tällä kertaa, ollaan varmaan vähiten oltu kusen värisessä. No se sopisi meille aika hyvin. Kieltämättä. Dittit, meikäläinen kaivelee täällä itselleni kuoleman kuoppaa. Missäs helvetissä oot? Aivan helvetin syvällä. Ne on 2000 fiitiä teidän alapuolellanne. Kuulostaa loistavalta. Kyllä vai? Kiitoksia muuten niistä lethereistä ja rottechunkeista. What? Indiana Jones. En ihan, mut puttu hattu. Mut eiköhän se löydy kans. Hattu pitää löydy, mutta sä et Indiana Jones. Mitä? Voiks täs saada monokkeliä? Monokkeliin. Se ois kyllä bossia pystyis. Kyllä. Oot sä... Missä päin sä rassu oot? Mä lähdin sieltä vasuriin. Mihin sä tiiput, niin sieltä vasuriin lähden. Onks tää paikka, mihin me viimeks lopeteltiin? Joo, okay. Siis se on... Joo, siis about... Mä nyt oon vähän pidemmälle täällä. Edennyt niin sanotusti. Ujui, nyt löytyy vähän sikkimestä. Aivan varmasti. Meikäläinen on täällä jossain... Täällä on joku hullu luolasto. Mistään te hyppäsitte? Se on siinä Dieselin kodin alapuolella on se. Nyt jännittää. Elevator! Elevator! Ei vittu. Ei, se on kyllä niin mahtava mies oikeesti. Mä sanon vaan. Meijät haastetaan oikeuteen. Joo, joo. Nuuska muikkunen has fell to the death. Niin just. Ois voinut ottaa sieltä kaikki vedet pois. Miten sä pääsit tänne noin nopeesti? Siis mä käytin tänne meidän hiton 15 minuuttia, että mä tulin tänne. Ätkä tulee tässä sekunnissa. Voi saakeli. Se on, katsot, kun osaa pelaa. Joo, joo. Eikä ne kaikki aina. No. Happea. Jep. Meidän piti tulla hakemaan noita sydämiä ennen... Mä sain muuten yhden sydämen. Kiva tietää. Niin munkin mielestä. Ai. Joo, musta tuntuu, että me ollaan käyty täällä ennenkin, kun täällä on varmaan meikäläisen 2,5 miljoonaa hautakin vai? Onko? Pillar statu. No en tiedä kenen nää on. Varmaan... Joo, meikäläinen. Meikäläinen. Ja molemmat has fell to his dead. It didn't bounce. Jaa, tässä on Akin kuolema. Oi saakeli. Mä edes muistaa, että olisin tällaisessa paikassa ollut. Rassubons. Inte. Jep. Milloin me täällä ollaan oltu? Mä en muista niinku tunnistaa tätä paikkaa yhtään. En mäkään kyllä tunnista tätä yhtään. Se on ihan varmaan ollut niin jossain ihan alkujaksoissa, kun me kaivettu. Minkä takia me ollaan missattu tää tämmönen yli 30 goldore? Siimi. Mä taisin löytää sen, mistä me itse asiassa tultiin. Joo. Okei. Okay. Mut ei siltikään sano, tai soita kelloja, että mikä paikka tää on.
Ei kyllä kieltämättä joo kovin paljon. Sä sait kaveri. Sainko? Ei, se ei tullut perille asti. Ei tippunut siltäkään tota huukki, että ollaan saatu teille jotain. Niin, sekin olisi kieltämättä ihan hauska. 3 pommia löysin. Hui! Ei sit vähän ok tippu. Joo. Näköjään. Miks musta tuntuu, että toikin on meikäläisen? Ei se on... Ei vittu mä... Nyt mä kävelin ite uudestaan sen napin päälle, ajattelin, että se on varmaan tippu toinenkin. Ei sieltä toista tuu. Okay. Tää meni muuten just... Joo, mä just mietin, että tää kyllä vähän vaikuttaa jotenkin ihan liian tutulta toi äskenen tilanne. Tuli déjà vu. Nyt vaan sun olisi pitänyt vaan revetä ihan kokonaan. Niin olisi pitänyt vähän vielä enemmän. Aika ei saa, no niin. Mutta hyvin lähtee käyntiin tää taas. Joo, siis oikeesti niinku... Ai! Ei saakeli, se on... Mä voin lyödä vetoa, että se on sen takia kun... Se on tää kamera. Se on se kamera, se sinne ei mitään muuta. Ei jumalauta. Miten helvetistä nyt tällä voi mennä? Ei kärry. Ai, kun on taas niin mahtavaa. Mäpä tuun nyt vähän... Onneksi sitten nyt, kun mä en kuvaa, niin en oo kuullut kertaakaan. Joo, sun onne, saatana. Mä tuun varovaisesti. Täällä on jotain, joku limaa tönäs mua. Tiedätkö, noin mäkin sanoin jo kerta. Mä tuun ihan varovaisesti täällä. No mulla on tää... Ai. Niin, no joo. Mä saan pysäytettyä itteni tarpeen tulla. Jos mä näen jotain. Täällä on niin pimeetä. Mulla on nää 2 torttia, tää ei oo hyvä juttu. Siinä on one classy motherfucker, nuuska muikkunen. Violetit vaatteet ja top hatti. Kyllä. Mä nyt en oo ihan varma, onks toi kopperi vai? Se taitaa kyllä olla kopperi. Kyllä. Oh, mask. Mä vähän veikkaan, että pitäis lähteä mirroni sieltä vaikka... Iron. Iron Man. Jep. Black Sabbath haastaa oikeutta. Mulla oli kyllä eeppiset laulutuokiot tossa Skyrimissä äsken. Mä en tuu ikinä tahtomaan sitä. Mulla oli niinku niin saakelin tylsää, kun siinä tapahtunut koko jaksossa mitään, ja sit mä vaan aloin lauleskella. Kuulostaa hyvältä. Jep. Ei vaan kun mä kuolin siinä kerran ja sitten mun piti mennä, mä en tiedä ootteks pelannut Skyrimiä. Jep. Hiukan. Siin pitää mennä sinne High Rodgar, niihin Sinne... No missä ne jätkät pyytää sua, kun sä oot Dovahkiin. Slime-statue. Siinä on ne hiton 7000 porrasta, mitkä piti kävellä, niin se oli vähän silleen puolijänna. Aa, niin joo. Oh, tää nyt ei mene yhtä hyvin tää mun. Tää on nyt. Se tuntuu, että me ollaan kyllä täällä ikään. Mennään tästä Agi alas. Missä te ette olis käynyt? No niin. Kyllä ei. Yes, mom. Oh. Bombs away. Mä hakkaan sitä vasen. Ai. Onks tuolla nyt niinku laamaa vähän lisää? Onks toi nyt kultaa? Se vois vaikka olla. Missä te ootte? Alhaalla. Alhaalla. Me ollaan vielä 500 fittiä suolaa puolella. Aa. Eipä nyt mennä Agili siitä. Kyllä me mennään. Mineri. Mä haluun noin kullat. Okei. Okay. Miner from hell. Dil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 
Mikä on mua kertaa? Mitä hittoa? Miten... Kuoleks me tähän oikeesti 2 kertaa? Mhm. Häh? Ilmeisesti mä otan nää emeraltit. Kaks hautakiveä tässä. Ei tää kyllä kultaa. Tää on ironii tääkin. Voi paskaa. No painetaan tästä alaspäin. No se näytti vaan. Jep. Ei, älä kai valmista. Älä oo tommonen. Siitä alaspäin. Ei paskaa vatsan.
Mä kaivan, mistä mä haluan. Te ootte niinku jättänyt mulle tänne tämmösiä laava-ansoja. Mm-hmm. Jep. Ihan sinua ajateltiin. Mennäänpä vasemmalla. Ei tästä huola. Okay. Täällä on motorslaimikin. Laitappa siihen semmonen juttu. Laita sulle ametystä. Karkuu. Ei, niin sillä ei pääs tänne. Tiedättekö te mitä? No kerroppa. Tässä on tämmönen yksi palkki, mikä tekis mieli rikko. Joo, mä tiedän. Vaava, missä on vaan. Ei vittu, te ette taida edes olla siinä niinku. Ei. Ei olitte tätä. Mitä, oliks tää? No joo, me. Hello. Tästä alas. Me aletaan olla kohta helvetis vai? Mitä Tottered Clothilla tekee? Ai mitä? Tottered Clothi, mitä sillä tekee? No freaking glue. Mikä? Blue. Glue. Silver. Tekeekö silverillä enää mitä? Miti? Riippu mikä ase teillä on. Joku ase. Silver broadsword. Mikä tossa on tiellä? Oi, iso lima. Jättilima. Kill it with fire, joo. Ai. Mennään tästä alas. Minäkin menit teille löydetä semmosia niinku dungeon luolasta enemmänkin. Tai semmosia niinku, missä olisi oikeesti jotain meininkiä. Mennäänkö vähän vasemmalle? Okei, jos me ei mennä tästä alas. Vauhti vaan nopeutta. Joo. Ottaaks joku niinku mata alimmat? Mata ylimmät. Mata kesku. Mä perkele. Ihan sama. Maineri. Nyt me ei nähdä yhtään mitään. Ei sillä niin väliä. Tää on oikeesti mielenkiintoista, kun mä käytän eri äänisysteemiä kuin te. Tai rassun auhoittamiseen, niin mä en kuule mitään. Harmin paikka. Mä en kuule mitään peliä, niin mä kuulen vaan pelkän puheen. Jes, kopperia. Me voidaan kertoa sulle mitä kuuluu. Klik. Mä voin imitoida. Mä pystyn arvaa. Mä otan keski. Okei, mä otan näköjään keski ja ylä. Jep. Jätkö taas tästä alaspäin? Joo. Mitähän sä nyt onkin siellä alkois tekemään? Ei, tintä varaa pois. Tattered cloth. Kyllä, hae se jos haluaa. Toi on joku peli paras kama, ja sit sä näet, että se menee. Oi vittu. Normi. Se. Todellakin. Microphone activated. Kuulostaa ihan normaalilta. Jep. Vittu kun on laavaa paljon. Minkä takia on näin paljon laavaa? Oi tuolla, kello väite HP. Mulla on 160. No niin, no diisleillä jo. Missä se oli? Kello on väite HP agilityllä. Mikä sen? Yes, silver kuinio! Ai tuolla minun. I can has. Yks oikea. Vos. Niin, toinen oikee. Noni. Pitäisikö me rekordit nytte? What? Lähdys pois. Mä eikä tee syövän huulon pois, mihin me? User left your channel. Ketä se oli? En mä tiiä. Eihän se naalikaan oo. En oo varma. Mäkään. Ollaanko me helvetissä? Ei vielä. Ollaan. Ei! Ei! Onks mä ainut, joka jää henkiin? Se ainoa, ketä jää henkiin. Et. Mä oon henkiin. Fuck! Miksi? Mitä miksi? Mä oon mekään tänne portaaliin. Mä jään tylsää. Minkä takia sä jäät henkiin? No kun mä oon... Mulla on... Vittu tai... Ollaanko me nyt mukaan... Tai se ollaanko me helvetissä? Ei ollaan! Mulla on pieniä ongelmia täällä, et vittitkö tulla vaikka alas? No, mä en selvästikään kuulu siihen mitenkään. Tulla. Mitä onko mulla taas inventory täynnä? Millä helvetin järjellä? Helvetti. Mä dirttiä haluan heitä pois sandblockit ja cobwebit ja mudblockit. Hui mitä toi on? Mikä vittu
Älä saatana tuu tänne. Ai! Okei, mä lähden ylös. Moi moi! Kiitti! Ei mitään naivaa. Mulla saa ystäväks. Moi moi! Sulla on 11 HP. Mä haluun pitää senkin. Mikä se on? Hello! No kiva, kun mulla on näitä blokkeja, mitä mä pääsen ylös suht nopeesti. Mä vihaan teitä.